Tämä on hieno kokonaisuus, koska tässä on nyt suunnilleen kaikki. Tuolta lähdetään ihan kuusta ja planeetoista täällä tässä huoneessa, missä mä nyt istun. Täällä on tähtiä, syntyä, elämä ja kuolema. Tuolla mennään sitten isompaan maailmankaikkeuteen. Katsotaan linnunratoja ja galakseja. Siellä vilahtaa pimeä ainekin, mitä yleensä ei pääse näkemään. Ja aktiiviset galaksit. Siellä on oikeastaan koko maailmankaikkeuden kehitys alusta loppuun saakka tässä. Nämä kuvat, vaikka ne on kaukaisia, ne voi olla meille käsittämättömiä asioita, jos ei nyt satu olemaan ammattitähtitieteilijä. Ne kaikki kuitenkin kuvaa meidän kotiamme, tämmöisen maailmankaikkeus, jossa me eletään, jonka pienenä osana me ollaan. Näitä kuvia voi katsoa niin, että niitä ymmärtää, niitä voi katsoa niin, että niitä vaan ihailee. Mutta koko ajan hyvä pitää mielessä se, että tällainen maailma todella on. Tämä on se todellisuus, jossa me eletään, joka me on saatu selville ihan viimeisten vuosikymmenien, viimeisen 100 vuoden aikana. Maailmankaikkeus, jota kukaan ei osannut uneksi, joka on paljon suurempi ja vanhempi ja ihmeellisempi kuin kukaan aavisti. Tämä on tavattoman hieno idea, koska tässä juuri sitten yhdistyy nämä tiede ja taide, kaksi kulttuuria, jotka usein on ihan erillä toisistaan. Valokuva, nämä valokuvat on taidetta, niitä voi katsoa ihan taiteena. Sopisiko tuomu seinälle sinne, sopiiko sen väri sohvan väriin? Jaksaisiko tuota katsella seuraavat 10 vuotta niin kuin mitä tahansa taideteosta. Mutta toisaalta nämä on sitten myöskin täynnä tiedettä, täynnä asioita, yksityiskohtia, jotka me nyt yhä paremmin ja paremmin ymmärretään ja joita me osattu edes aavistella silloin aikana ennen kuin Hubble taivaalle lensi. Valokuva on hyvä esimerkki sitten, niin kuin se on usein silta tieteen ja taiteen välillä, niin kuin nämä Hubblen valokuvat erinomaisen hyvin osoittavat. Ei tieteen ja taiteen välillä ole loppujen lopuksi niin pitkä välimatka. On helppo löytää tällaisia siltoja, yhtymäkohtia. Me luodaan karsinoita. Mä rakastan tiedettä. Mä oon taiteilija. Mutta aina kannattaa vähän hyppiä sinne aidan yli toiselle puolelle ja katsoa, että mitähän täältä löytyisi, mitä ihmeellistä, mitä kaunista. Koska sekä tieteessä että taiteessa, tutkimuksessa, kaikessa luovuudessa on loppujen lopuksi kyse siitä, että me ihaillaan maailmaa, hämmästellään maailmaa, katsotaan maailmaa, rakastetaan maailmaa, yritetään ymmärtää maailmaa. Toivottavasti tämä näyttely voi herättää ihmetyksen, että taivas maailmankaikkeessa on paljon muuta kuin nuo muutamat valopisteet, mitä tuolla sitten pimeänä yönä saattaa taivaalla nähdä, muutama planeetta, kuu ja aurinko. Se on täynnä mitä kummallisimpia asioita. Mä toivon, että tämä näyttely herättää katsojissa semmoisen ihmettelyn, että mitä ihmettä tuossa on, onko taivaalla tuollaistakin, mitä tämä kuva näyttää. Aivan samalla tavalla kuin joskus taide, esimerkiksi käsitetaide, toivottavasti pistää sitten katsojan miettiä, että mitäs ihmettä tässä on, mikä tässä on tämä jekku. Samalla tavalla sitten katsoja katsoo, että mitäs tämä on, nuo valopisteet on tähtiä, mutta mitä on sitten tämä kaikki muu tässä, mitä on tekeillä, mistä on kysymys. Tämä herättää sen ihmetyksen tunteen, sen tärkeän pohjimmaisen tunteen, joka meillä aina pitäisi olla. Lapsi on maailman ihmetys ja riemu, kun katsotaan maailmankaikkeutta. Suuressa tai pienessä mittakaavassa, arkea tai Hubblen valokuvia.